monen näköistä valmistelutyötä tässä viikolla on tehty myrskypuitten takia. Ensin tietysti yhteydessä tuonne vakuutusyhtiöön, että haluatko vakuutusyhtiö tämän vahingon tarkastaa ennen kuin aletaan toimenpiteisiin. Sähköinen vahinkoilmoitus ja yhteydenottopyyntö, ja sieltähän soitettiin pikaisesti ja käytiin tilanne läpi ja todettiin, että kun puut myydään pääosin, niin katsotaan sitten mittaustodistuksista toi puitten määrä, mikä on vahingoittunut, ja jos siinä on sitten jotain muuta, niin kuin näitä latvaosia ja muita, niin ne sitten arvioidaan erikseen ja siitä saadaan sitten se vahingon määrä ja korvaus on sitten se, mikä on. Se meni oikein hyvin ja joustavasti. Erittäin iso ja tärkeä asia näissä tilanteissa on tuo tukkipuun kohtalo. Käytännössä täällä pari ostajaa. Toinen ostajista ilmoitti, että he eivät ota lainkaan myrskypuuta laaturiskin vuoksi. Tietysti ymmärrettävää näinkin. Ja toinen saha sitten ilmoitti, että tukkipuut otetaan, vaikka ne on myrskypuita. Ja vaikka varastot aika lailla täynnä, niin isäntien myrskypyyt ostetaan. On iso kädenojennus metsäomistajalle näissä tilanteissa. Katkontaa ei saa vielä tehdä. Puut katkotaan vasta sen jälkeen, kun kelit viilenee, eli käytännössä tuossa syys-lokakuun vaihteessa voidaan aloittaa. Ja ei pääse sinistymään nuo puut sitten. Tällä meidän korkeuksilla ongelma tietenkin tulee olemaan se lumi, että joskus lokakuun alussa lunta voi tulla nopeasti ja aika paljonkin, että voi sitten vaikeuttaa tuota korjuuta. Mutta hyvä näin, erittäin arvokas asia näissä tilanteissa. Kuitua tietenkin tulee jonkun verran. Ja sille on hyvä menekki tällä hetkellä. Sen myyminen hankintakauppana niin ei ole mikään ongelma. Ja hintataso on kyllä hyvä tällä hetkellä. Että se oli jopa yllättävän hyvä. Sitten tietysti näissä, kun kyse on kuitenkin hakkuusta, vaikka nyt on myrsky tuo pohjalla, niin metsänkäyttöilmoitus Metsäkeskukseen pitää tehdä metsään.fi-palvelusta. Sähköisesti kaikki kuviot, missä tätä tuhoa oli, niin hakkuukuvioiksi syillä myrskyvahingon korjaus ja kasvatushakku. Ei ole vapautettu myrskytuhojen osalta käyttöilmoituksen tekemistä, paitsi niissä tilanteissa, kun on laajat tuhot, niin kuin viime vuonna täällä Koillismaalla, niin silloinhan Metsäkeskus vapautti nämä metsänomistajat tekemästä näitä ilmoituksia. 10 päivää pitää odottaa ennen kuin hakkuita aloitetaan siitä, kun metsänkäyttöilmoitus on tehty. No ja hankintana tosiaan nämä on tarkoitus täältä tehdä pois mönkijällä. Tähän tarvii vähän apuvälinettä varsinkin noihin konkeloihin. Eli maailman liinaa ja vinssiä, tunkkia käytetään tarpeen mukaan, ja onneksi tuo naapurin traktori on käytössä. Kun näitä puita on hajallaan, niin ihan joka puuta, yksittäistä puuta hankalasta paikasta ei nyt kyllä kannata traktorilla ajattaa, että ne kuljetuskustannukset on kalliimmat kuin se mitä hyötyy. Voi olla, että jotakin tukkipuita yksittäisiä hankalasta paikasta joutuu sitten joko vetämään mönkijällä tai tekemään ihan suosiolla kuitupuuksi. Kuitupuu päällä ja tukki alla. No kuidut voidaan laittaa tietysti yhteen läjään. Minä itse teen ne tuohon 3 metriin plus miinus 10% säännöllä. Helpompi mulla kuskata mönkijällä pois. Tukit pitää erotella 3 eri läjään, koska ne menee 3 eri sahaan riippuen sitä järeydestä. Ja ihan ostajaa ajatellen, niin tuon naapurin kanssa ollaan sovittu, että meillä on yhteinen lanssi niin, että meillä on
tien toinen puoli toisella ja sitten siitä kuljetusauto voi sitten nostaa molemmin puolin tukit kyytiin niin, että samanlajiset tukit tulee sitten helposti kuorma. Autetaan vähän tuota tukiostajaa, että niiden ei tarvitse setviä tuolla sahoilla näitä runkoja sitten. Puun hinta on mielenkiintoinen tällä hetkellä. Ja viime vuonna jos uidusta maksettiin X euroa, niin pikkutukista maksettiin 1,5 kertaa kuidun hinta ja tukista maksettiin sitten 2 kertaa kuidun hinta. Et se oli hyvin, hyvin lähellä näin. Mutta nyt tilanne on kyllä muuttunut aika radikaalisti. Itse asiassa tukihintataso on pysynyt hyvänä. Se, vaikka on kyse muistipuista, niin me saamme hyvän hinnan tukista. Mutta kuidun hinta on noussut selkeästi. Eli tällä hetkellä suhde menee niin, että jos kuidusta maksetaan X euroa, niin pikkutukista saa muutaman euron enemmän kuin kuidusta kuutiolta. Ja tukista saa sitten 1,8 kertaa suurin piirtein, mikä on kuidun hinta. Eli kuidun hinta on selvästi noussut suhteessa tukihintaan. Niin, tässä tarkoittaa tuohon katkontaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että nyt sitten enää pikkutukkia ei kannata tehdä sillä tavalla niin kuin väkisin näistä rungoista. Eli jos pikkutukki tekeminen edellyttää sitä, että joudutaan esimerkiksi poikauksessa poistamaan tai joku mutka poistamaan rungosta kokonaan, eli lumppaamaan semmoinen pala, niin sitä ei enää kannata tehdä, koska se pätkä kannattaa laittaa sitten kuiduksi. Ja kun viime vuonna esimerkiksi tilanne oli se, että jos ajatellaan vaikka tämän tyyppistä runkoa, mikä on tässä, tämä on ihan täys tukkirunko, niin joissain tilanteissa saattoi kannattaa tehdä niin, että jos pikkutukin tekeminen edellytti sitä, että tehdään lyhyempi tukki, niin se joissain tilanteissa kannatti. Mutta tänä vuonna se ei enää kannata. Eli maksimaalisesti tukki talteen ja maksimaalisesti se loppurunko talteen, niin lopputulos on paras. Toki se täytyy sanoa, että ainakin itsellä on semmoinen asenne tähän hommaan, että jos joku runko on sen laatuinen, että sitä tulee hyvä pikkutukki, niin se pikkutukki sitten tehdään, vaikka lopputulos olisi sitten niin kuin plus miinus nolla. Tässä on sitten nämä tukin mitat tällä hetkellä. Eli kun katsotaan siitä, niin lyhin mitta pikkutukille on 2,6. Ja latva läpimitan minimi on 135 milliä. Eli 103,5,2,6 pikkutukki on niin kuin se pienin tavallaan tukiksi laitettu. Sitten tämä musta viiva tässä on tukin raja. Eli pienin tukki, varsinainen tukki on 150,38. Se on tärkeä mitta. Eli jos meillä on tämmöinen pitempi runko, niin siitä aletaan katsomaan, että tuleeko 2 kertaa 3 kasia, eli 7,6 metriä ja niin edespäin. Tietysti siten, että tätä tukkia saadaan maksimaalisen paljon. Tässä on keltaisella, vihreällä ja sinisellä merkitty nuo värit, mitkä pitää niin kuin erottaa sitten siellä tukkilanssissa. Eli eri väriset kappaleet tavallaan pitää laittaa eri kasoihin, koska ne on menossa eri tehtävä. Semmoinen muutos tässä on viime vuotiseen, että viime vuonnahan oli käytössä semmoinen tukkimitta, joka oli 31220 ja siitä tänne eteenpäin, mutta sitä tämmöistä tyvitukkimittaa ei tänä vuonna sitten ole. No, muuten nuo tukilaatuvaatumukset on pysynyt suurin piirtein samana, eli oksan osalta tämmöinen terve oksa, niin kuin tässä esimerkiksi on, niin se saa olla
60 milliä läpimitaltaan. Sitten jos kyseessä on kuiva oksa, niin kuin tuossa tuo yksi kuiva oksa, se saa olla 40 milliä. Jos tasasta lenkoutta saa olla metrin pätkällä sentti keskimäärin, eli se hyväksytään sitten vielä tukissa. Ei lahoa, ei poikaoksia, ei mitään tervasrosoa, eikä mitään muitakaan tämmöisiä vikoja. Ja tärkeä asia on se, että ei saa olla sinistymää. Eli se just määrittää sen, että näitä tukkeja ei voi vielä tehdä, koska ne niin nopeasti alkaa sinistymään. Mutta tietysti nyt myrskypuissa niin se yksi asia on se, että jos se puu on saanut kolhun, niin silloin se täytyy siitä kolhun kohdalta ja reilusti sen kohdalta laittaa kuiduksi, koska se puun rakenne on särkynyt. Mutta kun näitä katsoo näitä tukkeja tässä, niin kyllä voi melkein väittää, että nämä on kaatunut käytännössä yhtä siististi kuin nämä puut olisi kaatunut siinä tilanteessa, jos ne olisi kaadettu tähän. Eli uskoisin, että kun mulla ei sellaista sotkua ole niin kuin monesti, kun käy tämmöinen totaalinen kato, että siellä puut menee sikin sokin toistensa päälle kaatuvat, niin uskoisin, että tuommoisia myrskyn takia viottuneita runkoja ei kuitenkaan valtavan paljon täällä ole. Mutta ilman muuta ne täytyy nyt sitten raakata pois ja reilusti kuitukasaan, ettei sahalle mene semmoista huonoa tavaraa. Elikkä näillä eväillä aletaan Telman kanssa hommiin. Ensin kuituja keräämään ja vähän miettimään näitä ajourasysteemejä ja sitten vähän myöhemmin tukin katkomaan.